Tulipa tässä mieleeni, että milloinkohan tähän keksintöön on vaihdettu sytytystulpat. Kyllä nyt sitä selvittää ensin tästä. Huoltokirjat onneksi on tallella, ne katsotaan. Serviceleistungen. Ei täällä ole yhtään P-huoltoa merkattu, mihin kuuluisi nuo tulppien vaihdot ja muut. Ehkä ne olisi syytä sitten varmuuden vuoksi vaihtaa. Kun ei ole mitään merkintää, että milloin ne olisi edellisen kerran vaihdettu. On tämä huolto ollut hiukan harvaa tässä. Eli 14 vuotta sitten ja kilometriä ei ole tullut kuin 120 000 lisää. Tässä on nyt 270 000. Tosin tämä ehti jo 8 vuotta seisoa tämä auto. Auto tai mikä tämä nyt on. Joo, kai se on varoiksi vaihdettava nuo tulpat. No niin, nyt käydään purkamaan. Tää on kuusiokolo. Avaimella lähtee tää kansi. Tää on numero 5. Noin, kansi pois. Jaha, siellä on vähän on tursunut öljyäkin jostain tuonne pohjalle. Sitten täältä on purettava nämä sytytyspuolet pois. Eli nämä puolet onkin tällä, mikä tää nyt on nimeltään, tämmönen väärinpäin oleva torksi tähtipää. Tuolla näkyy jossakin E8. Niin otetaan sytytyspuolet täältä. Siirrytäänpä sitä kamera toiselle puolelle, niin parempi mahtuu tässä työskentelemään. Tänne lähti johdot ja lähti kamerakin. Nyt pitäisi vähän talouspaperia ja kuivatellaan tätä öljyä. Tähän olisi syytä kyllä vaihtaa tää venttiilikannen tiiviste. Tää näköjään vuotaa öljyä tänne. Nyt nappaa magneetti kiinni. Jos ei tuo magneetti toimi, niin eihän noita saa millään tuota ylös, kun on hurja syvät nuo. Katsotaan, jos mä laitan avaimen tänne tuosta. Eli syvyys on tästä sormesta noin syvällä. Niin napataan tulppaa auki.
Ei tää nyt mitään, missä on kamera, tuossa kohtaa. Ei mikään kauhean pahan näköinen ole. Kolmikärkitulpat näköjään. Joo. Oho. Taisi olla öljyä tuolla tulpan reiässä vähän. Eli nyt ne öljyt on sitten tuolla männän päällä. Voi vähän pölläyttää savua, kun pistää käyntiin. Sitten vaan sytytyspuolet ja piuhat takaisin. Tämä on aika mielenkiintoinen systeemi, että on 2 puolaa ja 4 tulppaa. Eli se on niinku löydetään nyt sitten kipinä joka kierroksella molempia tulppia jotenkin. Luultavasti näin. Tulisi ylimääräinen kipinä joka välissä. Miten muuta kauan toimi. Tää itse asiassa, jos puolesta lähtee yksi piuha alaspäin ja yksi lähtee tänne tulppaan, niin ne voisi pitäisi olla 2 puolaa tässä samassa yksikössä. On sekin mahdollista. Mielestänikin semmosen tempun, että ennaltaehkäisevää hoitoa ja laitan tänne paperia. Ei mene sitten tuonne tulpanreikiin öljy. Näin. Miten tässä on tuonne saanut? Vaihdetaan tuo tiiviste sitten, kun siltä tuntuu, mutta tällä keinolla estetään, että öljyä ei valu tuonne tulpan reikiin.
valmista tuli.